No niin, tämmönen filmi löytyi tähän paskasaaviin sitten tällä kertaa. The Predator vuodelta 2018 ja tän on ohjannut semmonen äijä kuin Shane Black. Eli Shane Blackhän muistetaan semmoisesta elokuvasta kuin The Wise Guys vai mikä Good Guys, missä näytteli Russell Crowe. Ja ehkä ennen kaikkea se muistetaan Tappava ase-elokuvien käsikirjoittajana kyllä sitten. Ja sehän teki sitten semmoisen elokuvaankin myös käsikirjoituksen kuin The Predator. Itse asiassa ei tehnyt alun perin, se oli satteen veljesten kirjoittama. Mutta Shane Black sitten Tappava ase huumassa kutsuttiin sitten tänne Predatorin kuvauspaikkaan vähän uudelleen käsikirjoittaa sitä. Lisää vähän niin kuin Arnoldille huumorirepliikkejä ja tämmöstä. Ja Shane Black ei ollut kauhean innostunut tästä ideasta alun perin, mutta kun hänelle luvattiin sitten, että vittu me pistetään Schwarzeneggerin kanssa tähän samaan elokuvaan ja sä pääsit näyttelemään sinne, niin totta kai parikymppinen Shane Black sitten lähti sitä vittu ilman muuta, meikä lähtee. Mutta se siitä. Mä puhun nyt tänään tästä elokuvasta The Predator, eli tää oli 88 miljoonan budjetilla tehty elokuva ja tienas lippuluukulla 160 miljoonaa dollaria, eli sinänsä, siis no ei mikään menestys, mutta ei nyt mikään välttämättä floppikaan kyllä. Mä olin tän aikaisemmin nähnyt ennen tätä ja siis vittu silloin katsottiin se ja olin sillä, että ei jumalauta, tää oli ihan sikapaska niinku siis. Vittu kun oli huono elokuva. Mutta nyt täytyy myöntää, nyt kun katselin sen uudestaan tätä 4K Ultra HD:lta, niin mun mielestä tää oli kyllä helvetin hyvä leffa. Siis tää oli oikeastaan niin kuin, siis tää oli Predatoris, niin kuin ehkä ei nyt niin hyvä kuin ensimmäinen Predator, mutta vähintään toisiksi hyvä Predator-elokuva. Siis niin kuin väärin ymmärretty klassikko, jos näin voisi sanoa. Ei vittu, mä kusetin, ei todellakaan ollut, siis tää oli vielä huonompi mitä mä muistin, voi herran jumala, sen takia se löytyi tuolta paskasaavin kätköistä kyllä, ja nyt mä kerron teille miksi. Okei, meidän tarina alkaa siitä, kun tää Boyd Holbrook, joka tunnetaan TV-sarjan Narcosista, niin se on sitten tämmönen Action Man Commando, niin se on Brasilian viidakoissa taissaan siellä Etelä-Amerikassa ja väijyy semmoista huumekartteli, jotain huumetapaamista siellä ja kuinka ollakaan Predatorin avaruusalus saapuu sieltä sitten, koska se on saanut vaurioon ja se putoo sinne viidakkoon ja sitten tää Action Man on, että mitä vittua menee kattoon ja juman kautta, mitä se löytääkään sieltä, niin heti ensimmäisenä avaruusalus ja sitten semmonen joku tämmönen käsi niin kuin gauntlet, siis semmonen armori tähän käteen ja se kiinnittyy itsestään sen jätkän käteen ja sitten se on, että mitä vittua. Sitten Predator tulee sieltä, se on haavoittunut siellä ja totta kai se autonomisesti tämä Gauntlet lähettää Predatoriin sitten semmoisen niin kuin, mitä nämä Predator tämmöiset kiekot on sitten ja jo heti niin kuin alkukohtauksen aikana tämä jätkä on niin kuin huomattavasti parempi kuin Arnold Schwarzenegger konsanakaan. Niin se ensimmäistä Predatorista se onnistuu melkein jo tappaa ja se tekee sen vahingossa. Jumalan kautta Arnold satana vuoren kokonaan äijä, niin sillä kesti koko elokuva tajuta, että miten Predatoria vastaan taistellaan. Mutta tässä elokuvassa nämä aseet sitten toimii itsestään. Okei, tämä Action Man tekee sitä sillä, se pakkaa helvetisti kaikkea sitä ufosta, niin kuin tätä Predator-kamaa, ja tajuaa, että se löytää sellainen kuulan vielä, siis sellainen keissapallokuula, satana. Sitä kun jotain tekee sillä, niin sehän muuttuu läpinäkyväksi. Niin siis, mä en tiedä, mitä sillä tehdään, miten se toimii, miten se aktivoituu, sitä ei ikinä selitetä, mutta en mä tiedä, onko se kauhean oleellista. Pointti on se, että tämä Action Man löytää vitusti niin kuin Predator-kamaa, ja menee sitten läheiseen baariin sitten, ja huomaa, että siellä on joku CIA-porukka on saamassa sitä kiinni, niin se pyytää sitten sitä baarimikkoa, niin vittu lähetä postissa mulla P.O.-boksiin tää Romula ja tällä. Ja no, Action Man vangitaan sitten, tai otetaan mukaan sitten tänne huippusalaisen organisaation toimesta sitten, ja kuinka ollakaan sitten tällä Action Manilla, sillä on sitten vähän aviohuolia ja sillä on tämmönen autistinen poika, Aspergerin poika ja sitten postimies tuo. Herra Jumala, mun täytyy sanoa, että kuinka epärestinen elokuva, niin kuin, siis Suomen posti ei ainakaan toimi tolla tapaa, että ne huomaa, että jaha, tästä posterestante postilokerosta ei ole laskuja maksettu. No okei, minäpä menen viemään sen kotiovelle sitten tää postilioni. Tää on maailman paras postilioni, tästä pitäisi tehdä oma elokuva, todellinen supersankari tämä postimies. No se huomaa, että äijä sitten vastaan
vastaanottaja ei ole kotona, joten totta kai se antaa lapsen kuitata sitten tämän niin kuin ison laatikollisen, missä on täynnä sitten Predator-aseita. Kyllä, tää on ihan näin tyhmä, mitä mä just selitän. Siis niin kuin, tää sopisi jokin mies- ja alaston aseeseen tää juttu, mutta niin kuin, ei, tämä on Predator-elokuva. No, tarina etenee sillä lailla sitten, että meidän Action Man on sitten tää CIA:n vankina siinä sitten, ja pistetään sellaiseen vankiautoon sitten, vankirekkaan, ja siellä sitten on muita näitä ei-toivottuja kommandoäijiä sitten, meille esitetään tää porukka. Siellä on sitten taas Tourette-syndroomasta kärsivä Thomas Jane ja muuta Action Mania, muun muassa Game of Thronesista se yksi jätkä, ketä, mä en tiedä, vedettiin sitä perseeseen jollain nakilla jossain jaksossa siinä, mutta se jätkä on, nakkiperse on siellä kans täällä autossa. Ja sitten meillä on semmoinen Olivia Munnin esittämä tiedennainen, joka sitten tämä FBI tai CIA kutsuu sitten tämmöiseen huippusalaiseen tutkimuskeskukseen, johon on viety sitten tämä Predatorin pyörtynyt ruumis sitten tästä alkuperäisestä haaksirikko-onnettomuusalueesta sitten, ja jotain siltä halutaan, että voitko tutkia, että kun tässä on ihmisen DNAta, että voitko tutkia sitten, että onko joku ihminen nussinut Predatoria. Kyllä, siis tämä on se pyyntö, minkä ne esittää siinä. Se on vähän niin kuin vitsikkäästi esitetty siinä, mutta basically se on se juttu. No, sitten käy ilmi, että okei, tämä Olivia Munn haluaa haastatella tätä Action Mania, joten tämä vankirekka sitten kutsutaan sitten tänne tukikohtaan, missä tämä Predatorin ruumis on. Ja kuinka ollakaan, siellä sitten Predatori herää, koska se laitteet itsestään aktivoituu, koska tämmönen huippu super Predator-saalistaja on saapunut maapallolle ja se aktivoi jotenkin etäisesti nämä laitteet. Ja uskokaa tai älkää, Predator näkee sen kypärän avulla, mikä on siis tällä autistisen pojan tykönä. Se näkee sen kypärän silmistä jonkun sen ekaluokkalaiskokeen, ja siellä lukee sen pojan nimi ja koulun osoite. Ei vittu, siis okei, mä en tiedä. Siis kuvitelkaa tää kohtaus Arnold Schwarzeneggerin Predatorin tai Predator 2, siis että Predator lukee jostain niin kuin vaikka postikuoresta jonkun osoitteen. Minkälainen käsitys näillä on? Onko niillä jotkut mapsit mukana, tiedätkö ihmisosoitteista näin? No, en tiedä. No, Predator herää sitten, tällä vittu, alkaa hakkaa, tappaa varmaan 50 äijää siellä. Siellä verta lentää, joo, CGI-veri kyllä pulppua iloisesti tässä filmissä. Karkaa sieltä tutkimuslaitoksesta, ja sitten jostain syystä tämä Action Man sitten niin kun tietää sen, että niin okei, se varmaan tietää, että nämä niin se on, että ei vittu, että meidän kamat oli saatana, ne on toimitettu mun kämpille. Ne varmaan haluaa just niitä kamoja sitten. Eli idea on se, että meillä on tää hyvis Predator, joka tappoi 50 äijää siellä tukikohdassa. Sitten meillä on sen Predatorin Predatori, eli tämmöinen vielä puolet isompi Predator, joka on saapunut maahan metsästääkseen tämä hyvis Predatorin, koska tämä hyvis Predator on tuomassa ihmisille tämmöistä suuremmoista lahjaa. Tämä oli siis myös Shane Blackin ohella kirjoittanut semmoinen henkilö kuin Fred Dekker, jota myös arvostan todella paljon. Tämä on äijä, joka on tehnyt semmoisen elokuvan kuin Night of the Creeps ja sitten toi kauhukopla, eli toi, mikä se englanninkielinen nimi on, mutta kuitenkin luulisin, että nämä miehet tietää tästä, niin kuin, miten tehdään tämmöisiä kasarityylisiä kauhujuttuja tämän, mutta niin kuin, tämän elokuvan ongelma on se, että tässä on ihan liikaa niin kuin aineksia. Siis tässä se on niin kuin ongelma numero 1. No, lopulta sitten tämä kommandojoukko, mitä johtaa Action Man, ja sitten toi löytää sen pojan, ja ne löytää myös tämän Predatorin, ja sitten löytää myös tämän pahan Predatorin. Ja tämä paha Predator sitten lähtee, ensinnäkin tappaa sen hyvän Predatorin, ja sitten lähtee seuraamaan tätä kommandojoukkoa, koska siinä on se joku kartta sinne alukselle. Se haluaa nimenomaan sen aluksen löytää, mikä haaksi rikkoutuu sinne. Ja se tarvii tätä poikaa siihen. Ja sitten se alkaa selittää ihmisen äänellä, että joo, tää poika on suuri soturi. Mä en muista, mikä tää Action Manin nimi on, mutta kutsuu sitä sukunimellä sitä suurta soturia. Käykin ilmi, että se viittaakin tähän poikaan sitten tänä suurena soturina kyllä. Että lopussa sitten tämä lopputaistelu oli kuvattu kokonaan uudestaan. Se oli ilmeisesti kuvattu päivänvalossa ja sitten se haluttiin enemmän jännittäväksi sillä lailla, että se kuvattiin uudestaan
niin kuin yöllä. Mä vähän epäilen, mä en tiedä yhtään minkälainen se alkuperäinen loppukohtaus on, mutta se ei voi olla vittu huonompi kuin tää. Tää oli niin vittu herra jesta paska. Siis vittu oikeesti... Sen olisi pitänyt olla tässä ekstrana, ainakin sen verran mitä luin netistä, että toi Shane Black olisi halunnut, että se ollut ekstrana, mutta tuotantoyhtiö 20th Century Fox ei suostunut maksaa niitä viimeistelyjä niihin efekteihin. Ja siis niin kuin olisi ollut, mä olisin mielelläni kyllä halunnut sen nähdä, mutta niin kuin sanottu, siis tää on niin paskasti tehty tää loppukähy tässä, eli meillä on tää pahis niin kuin tää CIA-äijä siinä, minkä näyttelijän nimen mä en muista, mutta siis se yhtäkkiä kuolee sillä lailla, että se ampuu vahingossa itteensä sillä Predator-aseella päähän. Niin kuin, siis oliko tämä tarkoitus olla niin kuin hauskaa? Niin kuin mä ymmärrän, jos tässä on haettu niin kuin vähän sellaista niin kuin, Wise Guys-tyylistä huumoria, niin kuin, että niin kuin jotain tapahtuu tuommoista, mutta ainakin mun mielestä ongelma on siinä, että siis kun tää on niin vittun all over the place, tässä puuttuu semmonen niin kuin, sävelkorva, tää on tone deaf elokuva, tässä on vähän kaiken näköistä niin kuin toimintakomedia, tämmöistä hassuttelukomedia, veijärikomedia, ja sitten tässä on tämmöistä niin kuin alien sota, kauhuelementtejä tällä, ja tää ei oikein niin kuin eikä ymmärrä, eikä tiedä, minkälainen elokuva tämä haluaa olla. Tämä on niinku hirveä sekametelisoppa, että tässä on niinku tosiaan niinku, saa niinku pinnistellä, että niinku, vittu for real oikeesti. Tässä on oikeesti kohtaus semmonen, missä Predator jumalauta, vittu, se hyppää semmoinen rekan kyytiin, mikä on täynnä sotilaita sinne takapenkille, tai sinne satanan, mikä se nyt on, rekaan sinne perään ja sitten se tappaa totta kai ne kaikki sotilaat tällä ja sitten kuski on sillä, jaha, no mitäs siellä takana tapahtuu tällä, onko kaikki kunnossa? Sitten tämä Predator ottaa sen yhden niin kuin sotilaan irtokäden ja muotoilee siihen niin kuin peukuja, näyttää sitä sieltä niin kuin, tiedätkö, joku sen niin kuin räppänän kautta, että kaikki kunnossa. Niin kuin. Ja siis niinku, okei, tyhmistä asioista puheen ollen, tässä on semmoinen Predator-koira. Mä en tiedä, miksi se on tässä elokuvassa, miksi se on niin iso juttu. Se on monessa kohtauksessa, se on kriittinen tämän elokuvan loppuratkaisun kannalta. Se on semmoinen koira, mitä tää yksi musta jätkä kommandojätkistä ampuu päähän pari kertaa tällä. Ja sit se ilmeisesti niinku jotenkin sä oot, okei, sä varmaan sekoitit sen ajatukset tai jotain tällaista, se on selitetty tällä. Sitten se Predator-koira lähtee seuraamaan tätä porukkaa niinku ympäri ämpäri ja aina auttaa silloin tällöin, kun joku uhkaa sitä. Niin kuin jotain näistä porukasta tällä. Ja siis se jopa seuraa niitä, vaikka ne lentää helikopterilla. Niin kuin, miten se pystyy seuraamaan? Niin kuin, siis vittu, ei mua kiinnosta, vaikka sä oot vittu ulkoavaruuden koira, niin et sä pysty seuraamaan. Vittu, mä en usko, että sä pystyisit seuraamaan, jos joku menee lentävällä aluksella, niin kuin vaikka kuinka hyvä helvetin vainu olisi tällä. Semmoinen vittu koira siinä on ja siis niin kuin, lopussa se tulee sitten auttaa niitä. En mä jaksa selittää loppukäyhiä, jos joku oikeasti jännittää, että mitä tässä lopussa tapahtuu. Mutta needless to say, se niin kuin lopputaistelu siellä sen lentävän aluksen katolla, niin se on jotenkin taas niin kuin, siis okei. Okay. Mä en niinku, vittu, siis okei, mä en hetkeäkään usko, että näin voisi oikeasti tapahtua. Tää uhmaa kaikkea niin kuin aerodynamiikan lakeja kyllä, sen se suojakenttä menee päälle. Ilmeisesti toi Predatorin aluksen suojakenttä ei oikeasti mitään energiaa, vaan se on ihan kiinteästi, se on jotain niin kuin lasia sitten, että siis okei, katsokaa se itse, niin kuin, se niin kuin saa haukkomaan henkeä ja siis niin kuin, se loppukäy tosiaan se, okei, tämä iso Predator, se on kokonaan tehty CGI, se koira tulee vielä riahuun sille. Se on just semmoinen CGI-shitfesti, mikä sä voisit kyllä niinku, voisit kuvitella. Mutta kieltämättä se pisti vähän naurattaa siinä, kun se kysyi Predatorilta, what are you? Ja sitten se on alkamassa selittää, että sitten shut the fuck up. Se ampuu Predatoria päähän. Okei, kyllä se vähän nauratti kyllä. Mutta siis tää on täynnä niinku tämmöstä justiin tämmöistä niinku huumoria, mikä ei ainakaan aikaisemmista Predator-elokuvista ollut tuttu. Ja mun mielestä ne on ollut vähän tämmöisiä astetta vakavampia, vaikka totta kai nyt ei nyt kauhean realistisia elokuvia näin niinku periaatteessa ideansa puolesta, mutta kuitenkin, että siinä ei ole tämmöistä niinku, vähän niinku crazy komediaa ollut sekaisin. Siis, mutta en sitä sano, ettäkö tämä ei olisi niin kuin, tavallaan ihan hauska paikoin kyllä. Ja mä tykkään tästä porukasta, missä tää on tää Commando Hotshot äijä. Siinä on hyviä hahmoja kyllä.
Ja Thomas Jane, no vaikka sen vähän tää touretti-jutut on kummallisia, mutta niin kuin, mä tykkään, että sillä porukalla on oikeasti ihan hyvä kemia kyllä. Semmoinen, mikä olisi ehkä toimisi paremmin jossain toisessa elokuvassa sitten kyllä. Ja mä tykkään siellä tää porukan naishenkilö, niin niillä on vähän tämmöistä niin kuin kulttuurien eroa ja ihan näppärää sanailua kyllä. Ja se täytyy sanoa vielä, että niin kuin, siis jos puhutaan vielä plussista, niin tämä elokuva on vaikka lukuun ottamatta tätä CGI-Predatoria, niin sitten se tavallinen Predator on hyvin tehty ja muutenkin tämä on hyvin kuvattu ja tämä on sillä lailla tehty, että kaikesta saa selvää. Okei, tietysti ammuskelu ja kaikki gore on tehty sitten varmaan CGI-nä, mutta se on varmaan sen takia, mä luulisin näin, että niin nykyään ei varmaan enää pysty tekemään semmoista vanhan liiton ammuskelukohtaista, koska nämä blankkiaset, ne pitää hirveätä ääntä, B, niin se on ihan omaa luokkansa turvajärjestelmät, ja nykyään ei varmaan välttämättä edes saa niin tuommoiselle isolle, tiedätkö, leffasetille, ei saa varmaan edes vakuutusta, tai jos haluaa, niin sit se on helvetisti kalliimpia, koska onhan historian aikana on ampuma-aseisiin elokuvaseteissä on kuollut ihmisiä, tästähän oli tää Alec Baldwin juttu vähän aikaa sitten, kun joku kuoli. No okei, tää nyt tietysti tää elokuva oli tehty paljon ennen, mutta siis tämmöistä ajatusta tuli mieleen, että minkä takia ei enää ammuskella praktikaalisti, mutta niin kuin, en mä tiedä. Siis itse asiassa Arnold Schwarzeneggerin piti näytellä tässä elokuvassa. Sen piti olla Majuri Dutch Schaefer tässä, mutta Shane Black oli kirjoittanut niin pienen cameo-roolin sitten, että Arnold Schwarzenegger ei vaivaantunut tulemaan paikalle sitten. Ja sitten myös James Edgar Olmos, eli tää Adama tosta Battlestar Galacticista ja toi Miami Vicein poliisipäällikkö, niin sehän näytteli tässä, mutta sen osuus leikattiin kokonaan pois tästä. Varmaankin sen takia, että siis tähän kävi varmaan hirveän jälkityöstö helvetin läpi tää elokuva. Loppu kuvattiin uudestaan ja mitä kaikkea sieltä oli leikattu sitten välistä. Ja siis sen takia varmaan tää tuntuu hirveän tämmöiselle sekametelisopalle kyllä, että tässä on ollut monta kokkia niin kuin höystämässä tätä ja on varmaan leikattu ees taas, lisätty tätä, editoitu sitä ja sitä. Ja myöskin se, että ihan päivää ennen maailman ensi-iltaa tuli ilmi, että tämä yksi Shane Blackin kaveri, joka näyttelee tässä pienessä roolissa, niin oli joku niin kuin, tiedätkö, tunnettu seksuaali offender sitten, että se oli jotain 14-vuotiaasta vikitellyt jossain internetin palstalla. Tuskin nyt mitään oli tapahtunut, koska todennäköisesti se ei varmaan olisi ollut vapaalla jalalla sitten tuossa. Mutta pointti oli se, että niin kuin päivää ennen ensi-iltaa niin tuotanto, että okei vittu, leikataan äkkiä tämä kohtaus pois. Niin kuin se, varmaan yksi kohtaus joku niin kuin tyyliin minuutin pari sitten oli lähtenyt siitä sitten ihan yllättäen kyllä. Mutta joo, siis overall vitun sekava elokuva ja siis niinku todellakin niinku paskantaa Predator tämän mytologian päällä ja tässä tää on niinku niin retcon, että mistä lähtien Predatorit on hakenut ihmisten niinku selkärankoja, tiedätkö, niinku heidän niinku, tiedätkö, geneettisen parantelun käyttöön ja sitten se, vittu, mä unohdin vielä sen kaikista pahimman, siis viimeinen 2 minuuttia, siis loppu, niinku, tiedätkö, niinku toi epilogikohtaus, ja siis se on käsittämätöntä paska. Mun on vaikea uskoa, että tää on ollut alkuperäisessä kässärissä se kohtaus, ja mä kerron sen nyt teille, jos sä spoilaanut helposti, niin nyt kannattaa hypätä minuutti eteenpäin. Mutta siis siinä ihan viimeisessä kohtauksessa, kun sitten on kaikki hyvin, niin sitten tämä Action Man on sitten kapteeni ja se saapuu military baseen. Onko kaikki kunnossa? Joo, vittu sun poika, se on something else. Sitten näytetään se pikkupoika, joka on se tosiaan se autistinen tyyppi, Aspergeri, niin se on sitten siellä armeijalla töissä. Näppäilee jotain tietokoneita, että hi dad. Okei, ei tässä vielä mitään, mutta niinku sitten se käy sillä, että okei, tää hyvis Predator yritti tuoda meille tämmöistä niinku asetta, ja sitten katsotaan se, mitä siellä on, avaa sen arkun, ja sieltä tulee semmoinen Transformers, niinku se uusi ase, mikä kiinnittyy siihen yhteen äijään, tiedemiehen, se mitä vittua, sieltä niinku rakentuu semmoinen super mega Predator-puku, missä on niinku 1 000 000 tähtäintä ympäriinsä, ja sitten se on mitä, sitten menee pois tällä, ja okei, that's so badass, niinku tällä, ja sitten se Action Man tokaisee viimeiset lauseet siitä. That will be my new suit. Eli tässä niinku pedataan jatko-osaa ja niinku ilmeisesti halutaan rakentaa semmoista, että oi, seuraavaksi niinku vittu, näillä on tämmöiset puvut ja ne gonna fucking kick Predators ass. Niinku,
ei vittu, siis toi niinku suoraan jostain vittu Marvel-elokuvasta ja toi suoraan jostain vittu Power Rangers-elokuvasta, ei edes Marvel-elokuvasta, vittu Power Rangers-elokuvasta niinku, että niinku, vittu mä oon todella iloinen siitä, että tää ei ollut mikään super mega hitti, koska jos olisi ollut, niin mä veikkaan, että ne olisi vielä pahemmin raiskannut Predator niinku saagaa perseeseen, ne olisi tehnyt tosi just tämmösen Power Rangers jatko-osan sille, mutta vittu, niinku minkä takia tommosia tehdään, niinku vittu, miksi vitussa tässä on Asperger ja sitten Tourette samassa elokuvassa. Joo, mä ymmärrän, että tässä on yksi Aspergeri. Se on oleellista tämän niin kuin juonen kannalta tällä. Ja halutaan vähän kertoa, että okei joo. Mä en tiedä, onko Shane Blackin suvussa joku Aspergiläinen, mutta ilmeisesti haluaa kertoa, että okei, Aspergeri on niin kuin oikeasti, voi olla ominaisuus tällä. Olkoon sitten niin. Mutta niin kuin ylipäänsä, miksi tässä elokuvassa on vittu Tourette, vittu kaksika motherfucker, pussy. Että semmonen vittu äijä, mikä heittää semmoista läppää. Ja minkä takia tässä on yleensä lapsi, saatana? Kuvitteli, jos Arnold Schwarzenegger vittu Predator, sen sijaan, että siellä olisi ollut se muija, niin se olisi ollut kuin lapsi. Ja sitten se olisi niinku ottanut, vittu Schwarzenegger on ottanut sen seikkailun mukaan, että okei, hei kid, let's buckle up. Niin vittu, nyt lasketaan mäkeä tällä, sitten se kilus on se, wow, tällainen. Siis ei vittu, se ei olisi ollut vittu klassikko elokuva, vittu ei millään vittu mittapuulla, ei mitenkään järkevä. Niin siis toi kuuluu vittu PG-13 elokuvia. Siis tehkää lapsille ne vittu omat videot. Tarviiko vittu R-rated vittu aikuisten vittu veriseen toimintaelokuvaankin, mikä vittu puhuttelis, pitäisi ainakin puhutella niinku nostalgian nälkäisiä vanhoja äijä, saatana, niin pitäisikö siihen niinku, miksi tämän pitää lisätä lapsia siihen niinku, vittu, älkää tehkö niin, ja vittu, sano myös senkin, saatana, The Predator, minkä vittun takia tuossa lukee The Predator, niinku, onks niinku just sitä varten, että miksi tämä mulla on vittu Predator vittu 4? Niin kuin, tai siis Predator 3, siis okei, meillä oli Predator 2, sitten oli Predators, niin tää olisi voinut olla Predator 3 sitten, niin kuin, että miksei se ole? Tää on selvästi jatko-osa kuitenkin, niin vittu kai se on sen takia, että vittu Jonnet ei tiedä, vittu se on, vittu Predator 3, mikä vittu Predator 3, en mä oon nähnyt ykköstä ja kakkosta, vittu nää on ihan vittu vanhoja elokuvia, mä en vittu kato mitään tommoista, mutta niin kuin, mä uskoisin ainakin näin, että siis mun ikäiset ja vähän nuoremmat miehet on ollut tämän kohde-yleisönä, mutta koska nykyään pitää tehdä sitten elokuvat myös sillä, että se sopii vähän niin kuin kaikille, niin sen varmaan takia on The Predator valittu tän nimessä. Ja se sama vittu menee sen The Batmaniin. Ja ihme kun ei ole vielä tullut The Alienia, niin kuin, vittu missä viipyy The Alien, tai The Thing, no semmonen ehkä taitaa olla, The Star Wars, vittu. Ei saatan, niin kuin siis antakaa näiden vanhojen IP:iden olla siis oikeesti niin kuin vittu. Niin se nyt vaan on. Hollywood, kuuntele vittu. Et sä voi luoda sitä taikaa uudestaan tällään niin kuin paketoimalla sen uuden lailla ja tuoda sitä niin kuin, tehkö, niin kuin, nykyaikaan, niin koska siis se on aikakautensa tuote. Predator on aikakautensa tuote, Alien on aikakautensa tuote. Niillä oli se hetkeensä tällään, antaa sen hetken loistaa niin kuin kirkkaana pimeydessä. Ei se, kaikki ei tarvitse tehdä uudestaan. Hyvin harvoin tämmönen konsepti onnistuu. Ehkä just joku Rambo 4 on onnistunut tässä, mutta siinäkin jo on niin kuin vahva tää hahmon tuntemus Stallonelta. Niin kuin se on varmaan se yksi syy, minkä takia niin tosiaan Rambo 4 on sen verran hyvä kuin se on, mutta niinku, tää on vähän niinku satana lämmittäisit, tiiäksä, niinku sä oot vittu, sä menet ravintolaan ja jumalauta, sä oot vittu paras illallinen ikinä. Ja siis se on sun mielestä niin vittu hyvää, että sä otat toisen annoksen mukaan, pistä sen dogibagin, sit sä krapulassa pistä sen mikroon sen sun dogibagin, niin ei se nyt vaan, tää valitettavasti ei oo enää niin hyvää. Ja niin käy näille vanhoille vittu franchiseille, satana. Ellei sitä ole niin kuin hyvät tekijät tekemässä, mutta ilmeisesti Shane Black ei kyllä mun mielestä ollut. Ei ollut nyt kauhean hyvä, valitettavasti herra Shane Black. Tää ei ole ihan liian tämmönen sillisalaatti kyllä, niin kuin, että tää olisi niin kuin mistään kotoisin. Ja mä en ole ainoa tämän mielipiteensä kanssa. Tää haukuttiin aikana lyttyyn ja ei se, en mä tiedä ketään kovintakaan Predator-fania, joka pitäisi tätä niin kuin helvetin hyvänä elokuvana. Että, kyllä mä nyt nauroin tätä, kun mä kattelin, vähän niin kuin The Mummyä kattellessa, niin kyllä mä nauroin tässä, eikä tää nyt sellainen tylsältä tuntunut, ja ihan oikeasti jokut vitsikki oli ihan hauskoja kyllä. Ehkä joku voi sanoa, että no eikö se elokuvan tehtävä ole viihdyttää, niin kyllä varmaan jossain määrin olet oikeassa. Kyllä mä tämän mieluummin katon uudestaan kuin The Mummyn kyllä. Että niin vaikka kaikessa hulluudessaan, niin on kuitenkin koherentimpi kuin Muumio, että ne on
näin. Mutta se ei ole kyllä vielä paljon sanottu. Mä annan tälle 2 tähteä kyllä, mennään 2 tähdellä. Ja roskafilmien ystävät, kannattaa kyllä tää katsella ja naureskella. Mieluiten isolla porukalla ja oluen kerran sitten, jep. Hei, Paskasaavi oli tässä onneksi tältä kertaa. Vittu, Predatoria ei onneksi tarvitse katsoa vähän aikaa, herranjumala. Pistä kommenttia, mitä sä oot mieltä The Predatorista ja mitä elokuvia sun mielestä kannattaisi Paskasaavista kaivaa ulos. Nimittäin Paskasaavi on tässä höyryävin sisältöineen, joten sitä sitten tongitaan vähän myöhemmin. Todella paljon kiitoksia, että jaksoit katsoa. Tilaa kanava ja paina tykkää. Kiitos. Ja nyt mene katsomaan tämä video tästä.